sellaista tapausta UK:n ilmasta, kun minun siskoni, joka oli uskossa ja oli sitten sairaalassa tuolla Tiuruniemessä, ja hän sitten istui yhtenä kesäpäivänä tuolla Saimaan rannalla ja katseli synkkiä pilviä, jotka sieltä järven ylissä oli nousemassa, ja siellä salamoita välähteli tuolla pilvissä. Sanoi, että hänelle tuli sellainen erikoinen kiitos mieli siitä, että Saimaan isä, joka on näiden kaikkien voimien takana, pitää meistä pienistä ihmisistä huolta. Hän pitää sinustakin huolen tänä päivänä, ja saamme tietää sen, että hän on henkensä kautta meidän keskellä. Meillä tuli tänä päivänä sellainen tilanne, että meillä on nyt musiikkia ihan mukavasti, ja sen tähden me teemme semmoisen pienen muutoksen, että me emme yhteislauluja tänä päivänä laulakaan, mutta ne laulut, jotka ruskaryhmä laulaa, ne heistetään tuonne seinälle, että te pääsette mukaan kaikkiin lauluihin. Ja pyydämme taivaan isän siunausta heti alkuun tässä. Ja onko tämä auto? Esko laittaa tuolla virtaalissa vähän virjasta puheen, mutta taivaan isällä on virta. Hänetä ei virta loppu. Kiitos Herra Jeesus, että me saamme tänä päivänä kiittää sinua siitä, että me olemme saaneet kokoontua tähän tilaisuuteen. Ole oikein taivaallisen isä meidän kanssamme pyhän henkisen virvoittavan vaikutuksen kautta niin, että me saamme tuntea, että me saamme nähdä todella virkistyneenä ja sielun levättyneenä ravittuna pyhän henkisen ja sanan kautta. Kiitos Herra Jeesus, että siunaat jokaista osanottajaa ja me saamme kokea todella niin, että ei yhdessäkään sellaisessa penkissä, jossa on istuja, ei ole siunauksen puutetta, vaan sinun pyhän henkesi on meidän läsnä joka kerta. Siunaa Saulia, joka tulee sanaa jakamaan. Siunaa ruskaryhmää, joka tulee laulamaan meille ihania lauluja sinun hengessäsi. Kiitos, että siunaa myöskin laulaa ja hänen laulujaan, jotka tulemme tänä päivänä kuulemaan. Kiitos Herra Jeesus, että olet kanssamme tänä päivänä päivähetkellä ja saamme todella tuntea, että vaikka tuolla taivaalla on mustia pilviä, niin sinun aurinkosi loistaa tänne sillä tavalla juuri, kun me tarvitsemme. Kiitos, että olet kanssamme nyt jatkuvasti. Ruskan ryhmän laulaa kaksi lauluja. Thank you.
jollakin tavalla Jumalan pyhä henki puhuu minulle, kun tuo pieni poika piti nuorempaa kaveriaan jalasta kiinni, kun oli siinä mummin vieressä. Jollakin tavalla, kun mekin osaisimme pitää taivaan isän jalasta sillä tavalla kiinni, että me riipumme hänessä kiinni, niin kuin sanas sanoi. Minä en nyt puhua teille pitkään, koska me odotamme sitten Saulin puheenvuoroa, mutta minulla tuli vielä vain kaksi raamatukohtaa, jotka luentelevat. Toinen on Salmissa 103, jakeet 2 ja 5. Kiitä Herraa minun sieluni, äläkä unohda, mitä hyvää hän sinulle tehnyt. Joka hän, joka antaa kaikki sinun syntisi anteeksi, parantaa kaikki sinun sairaudesi, joka lunastaa sinun henkesi tuonelasta ja ruunaa sinun armolta ja laukalta. Joka sinun havaijallesi tyydyttää hyvyydellä niin, että sinun nuoruutesi uudistuu kuin potka. Eikö ole ihania lupauksia? Kyllä meidän kannattaa muistaa todella sen, että hän todella antaa kaikki meidän syntimme anteeksi ja sitten joku on sanonut, että pitääkö se paikka, se parantaa kaikki meidän sairaudet. Olen sata varma, että kun me olemme taivaassa, niin meillä ei ole minkäänlaista kipua eikä sairautta. Jopa kyyneleet Jumala pyyhkii veti silmissämme pois. Me saamme tietää sen, että saamme olla hänen yhteydessään. Ja meidän kannattaa todella itsellemme teroittaa sitä, että älä unohda mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Sillä kaikki yhdessä myötä vaikuttaa niiden parhaaksi, että Jumala takaa. Toinen raamattu kohta on Pietarin toisen kirjeen ensimmäisen luvun jakeet 3 ja 8. Koska hänen jumalallinen voimansa on lahjoittanut meille kaiken, mitä elämään ja jumalisuuteen tarvitaan, hänen tuntemisensa kautta, joka on kutsunut meille kirkkaudellaan ja täydellisyydellään, joiden kautta hän on lahjoittanut meille kaudet ja mitä suurimmat lupaukset, että te niiden kautta tulisitte jumalallisesta luonnosta osakkeeksi ja pelastisitte siitä turmeluksesta, joka maailmassa himojen tähden valittaa. Niin pyrkikää juuri sen tähden kaikessa ahkeruudella osoittamaan uskossanne avuja, avuissa ymmärtäväisyyttä itsenne hillitsemistä kärsivällisyydessä jumalisuutta, jumalisuudessa veljellistä rakkautta ja veljellistä rakkaudessa yhteistä rakkautta. Sillä jos nämä teille on ja ne yhä enenevät, niin ne eivät salli teille olla toimettomana eikä hedelmättöminä meidän Herramme Jeesus ja Kristuksen nimessä. Mitä varten sinä tulit kokoukseen tänne? Jos sinä tulit tavan mukaan, niin sekin on erittäin hyvä asia. Vaikka meillä ei olisi mitään muuta syytä, kun me tulemme tavallaan, sekin on taas. Mutta tuliko siellä joku muu syytä? Tuliko sitä varten, että taivaan isä saisi pyhän henkisiä sanansa kautta sinulle puhua ja antaa henkilöistä rakoista? Sekin on erittäin hyvä asia ja sitä varten meidän tuleekin tulla tänne myöskin, että me saamme sitä henkilöistä rakoista. Mutta tuliko sinä sitä varten, että sinä et jäisi toimettomana istumaan odottamaan seuraavaa tilaisuutta, vaan sinä pyytäisit taivaan isältä, anna minulle sellaisia tilaisuuksia tämän viikon aikana, että minä voin olla sinun asiallesi kirkkaudesti, että minä voin kertoa sinun rakkaudestasi niille, jotka rakkautta kaipaavat. Että minä voisin todella olla sinun käytössäsi ja niin me voisimme kokea todella, että ehkä seuraavaan kokoukseen joku naapuri tulee tai ystävä minun kanssani sinne. Voi kun me voisimme olla itse kukin. Minä saarnan tätä varmasti ihan yhtä paljon itselleni kuin sinulle. Että me voisimme todella olla tämän raamatun kohdan mukaan, että ne eivät salli meidän olla toimettomina. Salliiko taivaan isää sinun olla toimettomina? Jos me olemme taivaan isän lapsia, niin tuossa tilannehan on niin, että jos meillä on tuollainen pieni lapsi, niin kuin tuossa pirjelumilla on parikin kappaletta, niin he toimivat, he sanovat, he tekevät jotakin. Ja jos me olemme uskossa Jumalan lapsia, eläviä lapsia, mekin toimimme ja teemme jotakin. Me emme ole passiivisia, vaan me olemme aktiivisia. Näillä ajatuksilla haluan kehottaa sinua tähän ja nyt minä pyytäisin laulaa, missä päin hän olisi, että laulu tulisi laulamaan kaksi laulua tähän yhteyteen. Ja sen laulun jälkeen sitten ruskaryhmä laulaa vielä yhden laulun ennen Saulin puhetta. Ja sillä aikana, sen laulun aikana myöskin keräämme sitten uhrilahjan Jumalan vastakunnan.
työn tukemiseksi. Että tällä tavalla mennään eteenpäin. Ja jo tässä tällä tavalla toivotaan jo ja pyydän Jumalan siunausta Saulin tilalle. Yeah.
kuullaan kuninkaan. Mä päätin.